Seuraavaksi otetaan harjoite nimenomaan siihen ongelmaan, kun meillä se asento on lysähtänyt tänne. Ja silloin se alakaularanka myöskin on pudonnut tänne eteenpäin ja se liikkuvuus taas tänne taakse taivutussuuntaan on rajoittunut. Eli tämä on harjoite, millä haetaan liikkuvuutta, semmoinen itsemobilisaatioharjoite. Ja kaikessa yksinkertaisuudessaan pidetään kevyesti täältä kiinni, hartiota paikallaan, että se ei lähde täältä koko vartalon liikkeenä. Ja ajatuksena on viedä leukaa vaakatasossa taaksepäin niin pitkälle kuin se menee. Ja sieltä päästään kevyesti takaisin. Ja sitten uudestaan. Rauhallisesti viiään. Ja luonnollista on, että tämä ei saa provosoida mitään oireita, ei kipuja, vaan niissä ne omien tuntemusten rajoissa jälleen kerran tehdään. Mutta ajatuksena on tehdä aika paljon niitä toistoja, jos ongelma on se, että me ollaan täällä ja liike on rajoittunut taaksepäin. Vielä helpompaa voi olla tehdä tämä harjoite istuen. Jos me saadaan tuolin selkänoja suurin piirtein tänne lapojen kohille tulemaan, se tukee silloin sitä asentoa eikä päästä taivuttamaan selkää taaksepäin. Mutta jos me tehdään se ilman sitä tuolin selkänojaa seisten, niin se tarkoittaa silloin sitä, että me myöskin voidaan samalla harjoittaa sitä rintarangan ja koko rangan hallintaa, kun me itse hallitaan se asento. Eli katse suoraan eteenpäin, leuka ei ylhäällä, ei alhaalla, vaan tästä lähdetään viemään suoraan vaakatasosta taaksepäin, omien tuntemusten rajoissa, päästään vähän takaisinpäin ja sieltä uudestaan. Ja jos tämä on ongelmana, että sinne pitää saada lisää liikkuvuutta, niin 2, 3, 4, 5, 6 kertaa päivässä, 10 kertaa kerrallaan. Ei me pitkään kun tekee 15 sekuntia, mutta riittävän usein, niin se liike lähtee pikkuhiljaa sieltä aukeamaan. Mutta kivuttomasti.